Suomen elokuvasäätiö, Teosto, Kopiosto ry, Nokia, Security Cast, Figma sekä Lippi, eli musiikkituottaja näin suomennettuna versiona. Meillä on tänään luvassa loistava iltapäivä, missä päästään valottamaan suomalaisen musiikin tilan mahdollisuuksia nimenomaan moneltakin kantilta. Tervetuloa munkin puolesta. Sain aiheen annettuna ja kun sain tämän aiheen annettuna, niin mä rupesin miettimään ensimmäinen asia, tietysti tämä yleisö ja sitten toinen asia, että uusissa yrityksissä on Suomen innovaatio. Ensimmäinen kysymys oli, että miksi ei ole vanhoissa yrityksissä? Mä oon tässä vähän pohtinut tätä asiaa. Ja tiedättekö mikä siinä on? Vuosikurssi jotain. Siinä on Microsoft vuonna 1976. Ja mä aika usein käytän tätä, mä aika paljon puhun startupeille ja tämän tyyppiselle yleisölle. Ja kun sanoin, että tuota kuvaa katsoo, niin tulee mieleen, että mikään ei ole mahdotonta. Tosiaan vuosi oli 76 ja Bill Gates kysyi silloin Paul Allen kysyi Bill Gatesiltä, että mikä sun visio on, että miten iso firma tästä tulee parhaimmillaan. Ja Bill Gates sanoi silloin, että hän olisi hyvin iloinen, kun firma olisi noin, että siellä olisi noin 60 kodaria ja sillä mentäisi. Firmassa on nyt 1500 000 henkeä. Ja tämä on sellainen hyvä muistutus siitä, että kaikki on mahdollista. Ja kun mietitään näitä uusia ja innovatiivisia yrityksiä, täytyy funtsia, että mikä on niin se alusta, missä me tänään toimitaan. Mikä se alusta on, missä nämä tulevaisuuden digitaaliset yritykset tekee ne sitten, nyt tästä tulee tämä kulttuuriosuus, tekee ne sitten pelejä, joka on kulttuuria, tekee ne sitten musiikkia. Ja mä pysyn tässä digitaalisuudessa nyt tämän mun esityksen aikana, koska se on sitä, mitä mä edustan. Et pitää katsoa tätä toimintaympäristöä, mitä tässä on tapahtunut ja mikä on mahdollista. Ja mitä meidän yritykset tänään tekee. Tosiaan niin me ollaan sellaisessa tilanteessa, jossa ruotsalaiset ovat äärettömän iloisia siitä, että suomalaiset tulee Ruotsiin. Tässä tapauksessa Rovio, kun perustaa Tukholman konttori, sinne palkataan, en tiedä, 30 henkeä, mutta ainakin ensi vaiheessa, kun he kommentoivat tätä Rovion tuloa sinne, totesivat, että Ruotsissa täytyy olla hyvää osaamista, koska Suomeen pidetään nyt tällä hetkellä tämän pelialan ja tämmöisen genren yhtenä kärkimaana niin kuin osaamismielessä, ja nyt Ruotsiin mennään, niin he ovat siitä äärimmäisen tyytyväisiä. Eli meillä on aika hyvä tämmöinen maine, voisiko sanoa näin, tuo maailmalla, että meillä on osaamista. Meillä on muutamia Aura-yrityksiä, jotka on niin kuin raivannut tietä eteenpäin. Paljon on puhuttu siitä, että rahoitus olisi jonkunlainen este. Suomeen ei tule rahaa, Suomesta ei saa rahaa, ettei voida kasvaa maailmalle ja menestyä. Näiden herrojen mukaan asiat ei ole näin, vaan enemmänkin kysymys on asenteesta. Mihin me asetetaan rima? Ja me lähdetään toimimaan sen mukaan, missä meidän teot on myös sellaisia. No sitten toinen asia, kun tarkastellaan tätä asiaa, niin jos me mennään tästä tuonne vaikka 2000-luvun alkupuolelle, ja yritys halusi lähteä kehittämään jotain palvelua, on se sitten peli, musiikki, joku muu vastaava tuote, palvelu, niin kyllä se kehittäjä piti osata hirveän monta ympäristöä. Jokaiselle härpättimelle oli omat ohjelmointikielensä ja designinsa ja jopa yhden valmistajan tuotteelle piti tehdä moneen kertaan se tuote ja silloin tuli ylläpitokustannus kalliiksi. No nyt eletään 2012 ja se mitä tässä tapahtuu, niin nämä
nämä ekosysteemit on niin kuin vahvasti yhdistymässä. Ja tämä tuo hirveän hyvän mahdollisuuden yritykselle, jotka haluaa tulla nyt markkinoille. Että ei tarvitse niin moneen kertaan kehittää niitä asioita, designata niitä asioita ja ylläpitää niitä asioita. Tämä on keskeinen kehitys. Mieskin osaa toimia. Tehdään muokkana siinä samaan aikaan.